Moi. Moi. Jumalauta. Terveisiä Helsingistä. Kattokaa, mitkä näköalat täältä muuten on. Meitsi saa aivan fantastisen huoneen. Klarionista. Täältä ylhäältä. Woo. Mä oon justiin tässä valmistautumassa Haze Wave-festivaaleille, jotka alkaa tänään täällä Otaniemessä, tai siis Otaniemessä Espoossa. Lähellä ollaan. Ajattelin tässä vähän valmistautua ja sitten painella Uberillä mestoille. Mut multa aina aika ajoin kysytään täällä YouTuben puolella sekä joskus tulee DM:nä viestiä Instagramissa, että pääseekö mun safkoja tai bishee maistamaan missään, mitä mä oon tehnyt. Bisseihän mä oon tehnyt, mitähän montakohan videoa mä oisin tehnyt, panopäiväkirjoja ehkä 10, 9, jotain sellaista. Siellä on ollut pari ihan hyvääkin välissä. Ja nyt hetki sitten tehtiin pienen Erkinkaa Bisse Live, jossa pantiin semmonen West Coast IPA, jota näiltä Haze-festivaaleilta saa. No, rajoitetun määrän ja se jää sitten maistajan vastuulle kertoa, mikä tyylilaji siinä on. Siitä ei ehkä ihan tullut sellaista, mitä kaavailin tai kaavailtiin Erkin kanssa, mutta se on West Coast IPA-mainen, vähän semmoinen hazy versio, vaikka kirkas piti tulla. Aikataulupaineiden vuoksi se ei sitten ehkä ihan kirkastunut, ja täytyy sanoa, että pikkaisen oli ehkä osaamisessakin itsellä vikaa. Mutta jos joku haluaa maistella minun ja Erkin panemaa olutta, niin Haze Wave Festivaali on paikka, minne kannattaa tulla käymään. Toinen pointti tässä videossa on se, että kohta pääsee maistamaan minun tekemää ruokaa. Eikä mitään vain ruokaa, vaan wingsseja. Koska pääsee maistamaan Reseptimikon hot wingsseja? Ensi viikolla. Mutta kohta kerrotaan siitä lisää. Nyt nautitaan tässä ystävä Panimoni Hang Around and Nobody Brewingin Jyväskylän miesten tekemää Jaromir Lager olutta. Kattokaa tätä hienoa paitaa. Jumalauta. Tämmösen paidan muuten voi tilata heiltä suoraan, jos haluaa näitä myös mustana. Mulla on tää valkoinen versio nyt, kun on näin kuuma. Mutta ihan törkeä hieno tölkki. Jaromir Lager ja arvatkaa, kuinka paljon tässä potkua. Ja totta kai sen 6,8 myös prosenttia. Naksaa taas auki. Mä oon siis juonut näitä useampia tässä hiljattain. Ja hyvä olut. Erittäin hyvä olut. Valitettavasti Haze Wavella ei nähdä Hang Around and Nobody Brewingia, mutta tätä saa kaupoista ympäri maan. Ja jos haluat tiettyjä tuotteita, nykyään on helpompaa, kun alkoholiprosentti on nostettu sinne 8. Jos haluat tiettyjä bishejä omaan lähikauppaan, vaikka K-Markettiin, niin siellä on netissä semmoinen oma formi, minkä voi täyttää. Ja sit voi mennä juttelemaan sen kauppien kanssa henkilökohtaisesti. Ah. Ihana olut. Ja iso osa tätä olutta toki on tää hieno brändäys tälle oluelle. Tää tölkki on omasta mielestä ja tää kuva ja 6,8 ja kaikki, niin tää on niinku ehkä parasta, mitä mä oon nähnyt olutskeneessä.
hyvä hang around the nobody. Mutta back to business. Eli Hazewaveltä pystyy päästä maistaa mun oluita. Ja tietenkin jos nyt ei sitten itse alue kiinnosta, niin mä pyörin siellä nytten molemmat päivät, perjantai sekä lauantai, teen striimiä. Olen ollut radiossa mukana ja niin päin pois. Ja sitten jos haluatte niin, ja näette ja tunnistatte ja haluatte tulla juttelemaan, niin tulkaa juttelemaan. En pure, mä oon mukava mies. Ehdottomasti haluaisin kuulla kokemuksia, kommentteja, tarinoita ja jakaa niitä. Jos mulla on striimi päällä, niin ei haittaa. Tulkaa silti nytkin hihasta, jos te haluatte, että mä paussaan sen striimin siksi aikaa. Jos teillä on jotain salaista keskusteltavaa, niin sekin onnistuu. Mutta ehdottomasti tulkaa sinne. Ja toinen on Tampereella 31.7. huippukokki Arto Rastaan uudella Flow Botskilla lautalla, mikä se onkaan. Niin me otetaan paistajien kanssa haltuun se päiväksi. Eli ilmeisestikin ihan lounaasta iltaan asti meidän tekemään ruokaa on siellä tarjolla. Itse teen korealaistyylistä wingsia. Katsotaan nyt tuleeko siihen joku side mukaan. Mutta sitten siellä on myös totta kai hardcocki, pihvimies, pihvifriikki sekä Chef Wallin. Eli koko paistajat kööri on messissä. Tehdään koko päivä safkaa siellä. Ja siellä pääsee sitten maistelemaan meidän ruokia. Ja me ollaan rakennettu se menu sillä tavalla, että siellä tietyt annokset on vähän niin kuin alkupalatyylisiä. Esimerkiksi omani. Ja sitten on myös, niin kuin, myös pääruokia siinä vieressä. Eli voitte sitten, jos olette porukalla tai vaikka yksin, niin ottaa jonkun annoksen ja alkupalaksi ja sitten jonkun annoksen pääruoksi. Sitten jos on porukalla, voi ottaa vaikka kaikki annokset ja sitten maistella ja jakaa niitä keskenään. Aivan mahtavaa. Mähän olen puhunut liveissä aikaisemmin, että olisi kiva tehdä pop-uppeja. No, ei ollut aikaa edes tehdä kunnolla videoita, saatika sitten pop-uppeja, mutta nyt sitten tuli tämä mahdollisuus, niin ehdottomasti keskiviikkona 31.7. Flow pääsette sinne hengailemaan. Ja se nyt on semmoinen tapahtuma, että riippuen vähän kiireestä, voi olla, että ollaan aika paljon siinä työntouhussa tekemässä aterioita, mutta kaikki ne väliajat, kun ei olla, niin sinne saa toki tulla jutskailee ja putskailee. Eli ehdottomasti tulkaa sinne, tulkaa maistaa safkaa, tulkaa höpöttelee niitä näitä. Ja koko päivä mä oon siellä. Aamulla ajelen mestoille ja lounasajaksi ja sitten illasta lähden ajelemaan takaisin himaan. Eli ehdottomasti Tampereelle vain. Ja toivottavasti jossain kohtaa myös tänä kesänä tulee Helsinkiin joku pop-up, missä teen vielä ruokaa. En tiedä mitä se sitten tulee olemaan, onko se pizzaa, onko se briskettiä, onko se joku barbecue platteri vai vinksejä. Mutta unelmana olisi, että sen ehtisi vielä toteuttamaan. Mutta outoa on se, että mä oon tosiaan Helsingissä, missä itsekin asun. Ja tulin ihan hotelliin yöksi nyt viikonlopuksi tuon olutfestarin takia. Helpottaa sitten vähän logistiikkaa ja käytännön juttuja, kun täällä pyörii. Mutta ehdottomasti ottakaa livet haltuun, kun niitä alkaa tippumaan. En nyt osaa sanoa monenko aikaan perjantaina, eli tänään alkaa, mutta ehkä noin 4 aikaan. Ja ne tulee väistämättäkin olemaan vähän ripotellen siitä syystä, että mä livetän tällä kertaa mun GoProlla. Osa varmaan tulee myös kännykällä, mutta osa tulee tällä mun GoProlla, minkä mä pistän sitten tohon lippiksen päälle. Eli vähän semmoista FPV-menoa. Ja tässä ongelmana on se,
että varsinkin nyt kun on kuuma keli, niin tämä GoPro voi ylikuumentua aika helposti. Mulla on tähän varaa akkuja monta, mutta täytyy katsoa, että miten se aina kestää se akku sitten ja muutenkin tämä laite, kun se ylikuumenee. Et vähän siitä riippuen sitten striimailen. Muutenhan voisin tehdä toki ihan kännykällä, mutta sit siinä on se ongelma, että jos joku soittaa mulle, kun mulla on vain yksi kännykkä, niin se striimi menee aina katki. Ei mulla kyllä hirveästi ihmiset nykyään soittele, että saattaa olla, että tulee osa myös kännykällä. Ja sen lisäksi olen myös ollut radiossa mukana. Nyt laitan linkin tuohon alle, kun tiedän, mikä Olutradion linkki on, mistä kuulee sitten radio podcastia koko sen Haysway-festarin ajan. Ja siinä hauskaa on se, että siellä on vieraana, no minä itse, Erkki, ja sitten eri panimoita. Ja panimoita Haysway-festareillähän tulee ympäri maailman. Siellä on Euroopasta paljon, Suomesta paljon, Jenkeistäkin paljon, siellä oli Kanadasta. Ja se tulee olemaan todella ainutlaatuinen olutfestari kyllä, mitä Suomessa on ikinä nähty. Hyviä oluita taatusti tiedossa, ja oliko niin, että joku 40 eri panimoa, 300 eri bissejä tai jotain vastaavaa. Ja mä teen sitä striimiä siitä, kun maistelen niitä oluita. 300 olutta kun tuossa juo, niin eiköhän siitä striimistä hyvä tule. Mutta joo, tää on tämmönen video tää. Minä alan valmistautumaan laagerieni kanssa tulevaan koitokseen. Ja toivottavasti päästä mestoille. Olisi tosi kiva nähdä. Ja ei muuta kuin hienoa viikonloppua. Olitte siellä tai et. Tämä video päättyy tähän. Adios.